Kai siellä on semmoinen leikkivä lapsi ja kokeilija ja ihmettelijä, joka on niin kuin pienestä pitäen halunnut niin kuin toisaalta tutkia tätä maailmaa, leikkiä näiden systeemien kanssa. Ja parhaimmillaan se on sitä, mitä sen pelien pelaaminen kertoo, että se on niin kuin hauskaa ajan vietettä, missä saat yhtä paljon itsellesi tai enemmän kuin mitä pistät siihen sisälle. Sinänsä voi sanoa, että mun tulevaisuuden suunnittelu on täysin niin kuin nolla. Että mä vaan olin siinä hetkessä ja pelailin ja tällaista näin. Mut sitten mä lautapelejä tein siinä tutkijahommia ohessa vähän niin kuin harrastuksena. Ja joo, no kyllä mä oon tehnyt varmaan joku, mä tiedän. No kyllä mä nyt varmaan jos sanoin satoja, niin en valehtele varmaan kuitenkin. Että hyvin paljon, että edelleenkin tein kuitenkin. Ehkä mä niin kuin kuulun tähän koulukuntaan, mikä ajattelee, että se kokemus, mikä sieltä nousee, niin on tärkeää, ei niinkään ehkä ne tavat, millä siihen päästään. Että tiedon ja tavallaan tapojen jakaminen ja se, että ylipäänsä niin kuin ihmiset juttelee keskenään. Että sieltä niin kuin jotenkin se niin kuin osaaminen ja tietämys ja ammattitaito ja uudet jutut, mitä joku on löytänyt, niin sitten ne tihkuu sitten eteenpäin toisille suunnittelijoille ja toisiin firmoihin. Että mä luulen, että kyllä sillä varmasti on vaikutus myös niin kuin design-puolella.